en luota kehenkään niin kuin mä en luota mun siskoon. Ja tässä on syy. Kiira, mitä sä just sanoit? Niin mä otin siis chia-siemeniä ja mä laitoin niitä mun rahkaan. Ja mitä sä just sanoit? Niin se purkki on ollut tuolla ehkä 5 vuotta. Joo. Kun en ole syönyt niitä. Mä oon aina pessyt kädet. Mä sanon, että mä oon aina pessyt kädet. Noni? Tiedätkö kuin kivalta tuntuu laittaa käsi sinne? Niinku sinne purkkiin. Mä niinku käsi sinne, miltä ne chia-siemenet tuntuu. Oh my god! You just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it. Mut anyway, mä oon aina pessyt mun kädet. Se oikea juttu tässä on se, että mä oon oikeesti ollut siellä varmaan 5 vuotta. Et siksi mä oon niinku huolissaan. Mä ajattelin myös olla rehellinen. No mitä vittua? Mä pesin mun kädet! Ihan sama, jos mä leipoisin sulle jotain. Sä luulet, että mä oon leipannut sulle ties mitä ja sä oot ihan iloisena syönyt. Minä mun nauttin tästä. Ei oo ok. Sä et vaan tiedä mitäs missä.